Morjesta, morjesta! Jälleen yksi Dartsin heittopaikka esittelyssä pikaisesti. Eli kyseessä on Helsingin Mellumäessä sijaitseva Iltreenon ravintola, jossa normaalisti viikkokisat järjestetään sunnuntaisin kello 12. Kuka tahansa voi mennä heittämään ja vitosen vain maksaa. Meillä oli nyt viikonloppuna sekaparikisa, eli 20 miestä ja 20 naista pareina kisailtiin ja tunnelma oli kyllä taas niin, niin loistava. Tästä darts-porukasta on tullut niin tosi paljon hyviä ystäviä, kavereita ja melkein kohta voi sanoa, että perheenjäseniäkin. Ja tämä Iltreen oli tosi kiva paikka heittää. Täältä sai myös sapuskaa, mien itse kerennyt syömään, mutta paria tyyppiä haastattelin. Tokasivat, että oli hyvää ruokaa. Ainahan se on kivaa syödä siinä heittämisen lomassa. Pelit on Paulu 1, Robin Saara vastaan Minna Tino, kirjaa Susku Markus. Taulu 2, Janne Laura vastaan Sebastian. Noora, kirjaa Markku Lautsa. Taulu 4, käteni osoittamassa suunnassa. Eero Tiina vastaan, Kono Jaana, kirjaa Sirpa Late. Taulu 5, Pihkalat vastaan, Mari Anu. Aki. Kirjaa Ine Julia. Ja taulu 6, eli kehikko tuolla. Heka Turo vastaan, Ville Markka, kirjaa Tarja Ripa. Hyvää peliä kaikille!